No, kiitoksia esittelystä, kiitoksia ministeri Vapaavuorelle hienosta, inspiroivasta puheesta. Siellä tuli hyviä elementtejä, joista varmasti tämänkin päivän aikana voimme keskustella hieman lisää. Mutta niin, aluksi pieni alustus päivän aiheeseen. Kuten tuossa alkupuheenvuorossa todettiin, tuloksia on paljon ja haluan hieman alustaa ohjelman taustoja, mistä lähdettiin, mitä olemme saaneet aikaa. Aloitetaan pikaisesti vuodesta 2008 SHOC-konseptista. Tämä on monelle tuttu kuva, jossa on kuvattu sitä, miten tutkimuslaitosten, teollisuusyritysten yhteistyöllä pyritään käynnistämään, pyörittämään, menestyksekkäästi loppuun saattamaan isoja tutkimusohjelmia. Aluksi asetettuja tavoitteita ovat tutkimuksen strateginen fokus, tieteellisesti korkea taso, operatiivinen tehokkuus, korkea teollinen relevanssi tuotteille, uudet yhteistyömallit ja uudet tuotteet, joilla saamme aikaan teollisuuden uudistamista. Kuten olemme viime aikoina huomanneet, valitettavasti tälle uudistamiselle on todella aito ja iso tarve. Kaksi pääpilaria, joka on hieman myös rajannut tai määrittänyt ohjelman fokusta, on se, että rahoitusinstrumentin mukaan teollisuuden panostus pitää olla vähintään 50% kokonaisvolyymista, mikä jättää perustutkimusta pois. Ja toisaalta yhteinen käyttöoikeus tuloksiin konsortion kesken, mikä jättää tuotekehitysaktiviteetit pois. Luonnollisesti julkinen rahoittaja Tekes myös kriteereissään edellyttää, että ohjelmassa tehdään pitkälle tähtäävää soveltavaa tutkimusta eikä tuotekehitystä. Mutta miten soveltavaa tutkimusta on SKEM-ohjelmassa tehty? Miten nämä alussa mainitut kriteerit ovat ohjelmassa täyttyneet? Tässä on alkukuva jo vuodelta 2009, myös melkoisen vanha kuva, mikä aluksi piirrettiin, kun ohjelmaa käynnistettiin. Muutos, mikä nähtiin tapahtuvan sähkön kulussa, tiedon kulussa ja myös rahan kulussa. Ja katsotaan lyhyesti, mitä ohjelman aikana on ympäristössä tapahtunut. 2008-2013. Yksi energiapuolella tietysti hyvinkin iso asia, mikä varmasti on keltään huomaamatta, on aurinkopaneelien, aurinkopientuotannon räjähdysmäinen kasvu. Vuodesta 2008 vuoteen 2013 Euroopan tasolla aurinkovoiman tuotanto on noin 8-kertaistunut, Saksassa 6-kertaistunut. Samaan aikaan paneelien hinta on tippunut noin 1/3. Ja tarkistin myös, että jos lasketaan aurinko-tuulivoima yhteen, niin esimerkiksi Saksassa ja Tanskassa tällä hetkellä huipputeho on noin 2-kertainen minimikulutukseen verrattuna. Tuotantoa on tullut paljon, sitä on tullut nopeasti. Informaatiopuolella tilanne on sikäli helpompi. ICT-sektorilta voi valita melkein minkä mittarin tahansa ja aina muutos on räjähdysmäinen. Yksi luku tässä on mobiilidata, miten paljon tietoa kuukausittain globaalisti liikkuu langattomissa verkoissa, joka on ohjelman aikana noin 20-kertaistunut. Ohjelman alkuvaiheessa verkot olivat päässä 3G-verkkoja, nyt 4G LTE on hyvinkin saatavilla. Kaistat kaiken tarvittavan tiedon siirtämiseen ovat kasvaneet paljon. No, mitäs tämä on vaikuttanut sitten rahapuolella? Kirjoitin esitykseen vain lyhyesti markkinahäiriöitä, monenlaisia tapahtumia, muun muassa negatiivista hintaa sähkömarkkinoilla, viime vuonna Saksassa noin 50 tuntia, ei välttämättä vielä kovin iso määrä kuitenkin kasvamassa. Samalla kun iso määrä uusiutuvaa tuettua pientuotantoa on tullut markkinoille, monet perinteiset tuotantolaitokset Keski-Euroopassa ovat nyt vajaakäytöllä, koska ne ovat tulleet kannattamattomaksi. Ja samalla tähän etsitään monia ratkaisuja, millä tämä saadaan hanskattua. Etsitään kysynnän joustoratkaisuja, etsitään uusia tapoja varastoida energiaa ja hyödyntää energiavarastoja. Katsotaan tapoja vahvistaa verkkoja. Monenlaisia eri ratkaisuvaihtoehtoja nyt etsitään, mitä on myös SKEM-ohjelmassa etsitty. Eli voisi sanoa, että ainakin ohjelman fokus
Strateginen fokus on ollut oikea. Aihe on relevantti, tulee edelleen relevantimmaksi, ja ihmiset, jotka ohjelmaa olivat alussa määrittelemässä, olivat hyvin tehtäviensä tasalla. Mutta miten ohjelmassa on näihin ongelmiin, näihin haasteisiin löydetty vastauksia? Minkälaisia mittareita ohjelmassa on tähän asiaan löytynyt? Yksi tapa mitata on luvut. Kaikkea nykyään halutaan mitata luvuilla. Miten ohjelma on pystynyt olemaan yhteiskunnallisesti vaikuttava, miten olemme olleet tieteellisesti korkeatasoinen, miten teollisesti merkittävä. Ohjelmassa on tuotettu paljon julkaisuja, paljon tutkimuspilotteja, paljon rinnakkaishankkeita joko yrityksen sisällä tai yhteistyössä muiden tutkimuspartnereiden kanssa. Uusia diplomi-insinöörejä on alueelle tuotu, myös uusia tohtoreita ja niin poispäin. Monenlaisia tuloksia. Ohjelman kokonaisvolyymi on noin 52 miljoonaa, josta tietysti Tekes suurimpana rahoittajana, jolle kiitos kuuluu pitkäjänteisestä rahoituksesta. Mutta myös haluan korostaa, että yritykset ovat laittaneet aika sievoisen summan omaa rahaansa tähän ohjelmaan, noin 1/3 volyymista. Noin 1/3 rahoituksesta on tullut yrityksiltä. Ja yrityksiä on monta, noin 25 kappaletta ohjelman aikana mukana olleita. No, luvut ovat yksi tapa esittää asioita, mutta mitä näiden lukujen takana on? Mitä itse asiassa olemme tutkineet, minkä tyylisiä aiheita ja ratkaisuja olemme ohjelmassa saaneet aikaiseksi? Tässä on yksi tapa esittää älykäs sähköverkko, joka on myös teidän käsiohjelmissa sekä myös tänään julkaistussa raportissa. Ja jos siitä hieman zoomataan, mitä surjeintopuolelle? Uusien menetelmiä tuulivoiman ennustamiseen, tästä on yksi tulosesittely myöhemmin tänään. Kysynnän jousto, iso alue, josta on montakin esitystä tänään, mikä on sen potentiaali siirtoverkkotasolla. Sitten kun siirrytään hieman pienemmille jännitetasoille, pienjännitteisiä tasasähköverkkoja, pienten verkon jännitteen hallintaa, myös laajamittaisen kaapeloinnin vaikutuksia on tutkittu ja uusia työkaluja sähköverkon strategiseen suunnitteluun. Sitten kun siirrytään katsomaan uusia älykkäitä sähköverkon komponentteja, aktiivisia komponentteja, täällä on paljon tuloksia liittyen etäluettavien sähkömittarien hyödyntämiseen, miten niitä hyödynnetään kuormien arvioinnissa, miten hyödynnetään etäluettavia mittareita kysynnän joustossa, miten kotiautomaatiolla voidaan edelleen laajentaa, saada enemmän toiminnallisuuksia aikaan kuin etäluettavissa mittareissa, sähköauton latausjärjestelmää, energiavarastojen käyttämistä kuormituksen tasaamiseen ja myös kysynnän jouston komponenttina. Myös tutkittu, mitkä on pientuottajien odotukset ja tarpeet, mitä edellytyksiä pientuottajilla on, että he haluavat olla aktiivisesti mukana älykkään sähköverkon kehityksessä. Sekä uusia automaatioratkaisuja sekä muuntamoille että sähköasemille. Sitten kun siirrymme ICT- ja sähkömarkkinapuolelle, tuloksia on myös monenlaisia. Itsekorjaavia verkkoja, kysynnän jousto on tullut mainittua jo useampaan kertaan, aktiivisen verkon jännitteen säätöä, 4G LTE-verkkojen hyödyntämistä älyverkon kommunikaatioratkaisuna performanssinäkökulmasta, mutta myös sähköverkon ja kommunikaatioverkon keskinäisen riippuvuuden määrittämistä. Miten nämä verkot riippuvat toisistaan, miten häiriö toisessa aiheuttaa häiriöitä toiseen, miten nämä verkot toipuvat häiriöistä. Datan hyödyntämistä eri muodoissaan, ennakoiva kunnonvalvonta, uusien datalähteiden hyödyntäminen, ainoastaan sähköverkkodataa, myös muuta avointa dataa, sähkön käyttöön uusia ennustamismenetelmiä ja myös suurhäiriötilannekuva ja toiminta suurhäiriötilanteissa. Eli kun zoomataan hieman takaisin helikopteriperspektiiviin, tuloksia on ollut paljon. Ja tietysti se tärkein asia on vielä se, että miten tämä kokonainen älyverkkokonsepti rakennetaan. Miten näitä eri työkaluja työkalupakissa hyödynnetään oikealla tavalla
niin, että saadaan samanaikaisesti varmistettua koko sähköverkon ja energiajärjestelmän toimitusvarmuus, ympäristöystävällisyys ja kustannustehokkuus. Hankala kolmikko, joilla on paljon keskinäisiä riippuvuuksia, joita voidaan ottaa kokonaisvaltaisesti huomioon vain isossa tutkimusohjelmassa. Eli koska näitä tuloksia oli näinkin paljon, niin tämä päivä päädyttiin pitämään hieman eri tyyliin kuin normaalisti. Tämän jälkeen isoja, pitkiä PowerPoint-esityksiä, ei ole muita, vain lyhyitä alustuksia, ja pääpaino on näillä vajaalla 30 tuloksella, joita postereilla ja demoilla on nyt päivän aikana esitteillä. Ja toivonkin, että nautitte, kun tutustutte näihin yksittäisiin tuloksiin tarkemmin, ja että teillä päivän päätteeksi tulee hyvä kuva siitä, mitä SCEM-ohjelmassa on saatu aikaan. Mutta ennen kuin lopetan, niin palaan vielä siinä alkukalvojen yhteen kysymykseen. Teollisuuden uudistuminen, uudet tuotteet. Onko nämä tulokset sellaisia, joista teollisuutemme todella saa uusia innovatiivisia tuotteita, sellaisia tuloksia, jotka auttavat meidän teollisuutta uudistumaan ja pitämään sen vahvan osaamisensa älyverkkoteknologia-alueella. Ohjelmapäällikön hieman subjektiivisesta näkökulmasta voin sanoa, että ainakin edellytyksiä sille on luotu hyvin. Tietoa on paljon, hyviä tuloksia on paljon, tutkimusdemonstraatioita on paljon. Mutta myös tuotekehitystaustalta tulijana tiedän, että siinä vaiheessa, kun demonstraatio pyörii, kaikki näyttää hyvältä, varsinaiseen tuotteeseen on vielä pitkä matka. Suurin osa työstä on vielä edessä. Ja nyt kun tämä tutkimusohjelma on loppumassa, monella aktiviteetilla tutkimuspainotus vähenee, tuotekehityspainotus lisääntyy, niin kehotan ja kannustan partneriyrityksiä myös aktiivisesti hyödyntämään näitä tuloksia. Kaikkien toive on, että kun tästä muutama kuluu, niin markkinoilla on montakin tulosta, joiden lähtöajatuksen voidaan sanoa olevan SCEM-ohjelmasta peräisin. Ja kehotan myös yrityksiä katsomaan SCEM-ohjelman tuloksia laajalti, myös muualta kuin vain sen oman päätoimialueen kohdalta. Siellä on tuloksia monella rintamalla, ja sanotaanko näin päin, että jos sen uudistamisen haluaa ottaa kukin yritys vakavasti, niin se kannattaa aloittaa siitä, että katsoo hieman laajemmalle kuin mihin normaalisti on tottunut katsomaan. SCEM-ohjelmasta tätä on hyvin pystytty aloittamaan ja olen hyvin tyytyväinen siihen, miten näinkin laaja monesta yrityksestä ja tutkimuspartnerista koostuva konsortio on pystynyt yhdessä luomaan yhteisiä konsepteja ja hieman laajentamaan horisonttiaan, mutta tältä työtä on vielä paljon jäljellä ja toivon siihen kaikille menestystä. Mutta tässä oli oma alustukseni aiheeseen. Nyt päästään Timon takaisin puheenvuoroon ja voidaan aloittaa tulosten parissa. Kiitos.